Keveytensä, lujuutensa, äänen eristävyytensä ja palonkestävyytensä ansiosta Siporex soveltuu mainiosti väliseinämateriaaliksi niin uudis- kuin korjausrakentamisessa. Väliseinämateriaaliksi voidaan tarkoituksesta riippuen valita useita erityyppisiä Siporex-tuotteita. Valinnan ratkaisevat muun muassa kantavuus, palonkestävyys ja ääneneristysvaatimukset. Siporex-väliseinätuotteista syntyy tasainen seinäpinta, joka on helposti pinnoitettavissa. Tasoite- ja laastimenekit ovat pieniä, työ on helppoa ja nopeaa. Laatoitusalustana Siporex-seinä ei tarvitse erillisiä oikaisuja, ainoastaan veden eristeen vaatimat käsittelyt ja laatoituksen. Kiinnitysten teko Siporex-seinään on helppoa, sillä kiinnitykset eivät vaadi tavallista akkuporakonetta järeämpiä työkaluja. Siporex-seinä on rakenteeltaan yksiaineinen, joten kaikki kohdat ovat kiinnitykseen kelpaavia. Oikeilla kiinnikkeillä onnistuu sekä kevyiden että raskaiden esineiden kiinnitys. Siporex-seinä on kevyt, paloturvallinen ja kosteutta kestävä. Se kuuluu materiaalien päästöluokituksessa parhaaseen eli M1-luokkaan. Kevyitä Siporex-väliseiniä käytetään muun muassa kuivien tilojen väliseininä, palonsuojaseininä ja kosteiden tilojen seininä. Siporex-väliseinälaattojen etuja ovat nopea ja yksinkertainen asennus. Niihin on helppo tehdä läpivientejä ja kiinnityksiä. Lisäksi niitä on helppo pinnoittaa.